Tässä perustero Pälkäneeltä ja Pirkanmaa 30 päivässä 4. päivä. Terveiset Vesilahden kirkosta ja Jumalan palveluksesta, jossa oli poikani rippikouluryhmän mukana. Vesilahti on vireä pirkanmaalainen pitäjä, jonne on muuttanut paljon nuoria lapsiperheitä. Täällä on kaavoitettu paljon asuinalueita, myyty tontteja suhteellisen edullisesti hyvien palveluiden läheltä. Siksi ehkä maakuntakaavassakin tämä Vesilahti on noteerattu ja tämä on kasvualueena merkitty maakuntakaavaa hyvin vahvasti tänne niin kuin etelään päin menevien väylien varressa. Vaikka kotikuntani Pälkäne on suunnilleen samalla etäisyydellä Tampereesta kuin Vesilahtikin ja Pälkäne on valtatien varressa, se ei ole saanut samanlaista statusta kuin Vesilahti. Nykyinen maakuntakaava, joka on suunnitteilla, vaikuttaa vuoteen 2040. Saa nähdä, mikä on maakuntakaavan vaikutus, kasvaako Vesilahti vielä, kuihtuuko Pälkäne vai toisinpäin. Onko maakuntakaava johdattava vai haittaava tekijä? No perustero tässä terve vielä Vesilahdelta jatkaa, eli tässä on nyt puolen tuntia yritetty sunnuntaina etsiä avoinna olevaa kahvilaa Vesilahdelta, mutta eipä ole löytynyt ainakaan tästä kirkonkylän ympäristöstä, että ei ne kaikki palvelut täällä ihan kohillaan ole, että tässä paikallisten kanssa keskustelin ja siellä ollaan Narvassa ainakin terveysasemaa lakkauttamassa ja kylältä on lähtenyt terveysaseman vuodeosasto pois ja päivystykset on nykyään kaukana ja sitten on ihmisiä houkuteltu ja asuinalueita kaavoitettu kyläkoulujen ympärille ja niitäkin on pari lakkautettu, että eipä sitä paratiisia näköjään mistään päin Suomeen nyt löydy, että menenpä ostamaan K-kaupasta jäätelö. No niin, tapasinkin tässä pari potentiaalista nuorta äänestäjää. Kun kerroin heille mitä ajan politiikassa, niin ilmeni, että toisen nuoren miehen veli on juuri lakkautettavassa Onkemäen koulussa ja joutuu vaihtamaan koulua koulusäästöjen takia.